Hyvää päivää. Täällä on taas teidän omanne. Vanhaintavaroin tosetti, Juhani Ruiskaulokki. Tänään minulla on asiaa kankaista. Tarkemmin Marimekon kankaista. Tervetuloa luennolle. Tässä näette unikkokankaan. Se on ruskea. Se on vanha. Täällä lukee Maija isolla unikko Marikangas. Niin, ettäs tiedätte. Sitten täältä löytyy tällainen keltainen vauhtiraita. Tässä lukee, että Ishimoto. Kenenhän isi se on ja ajaakohan se motolla. Sitten on lisää kukkasia, pientä ja sinistä. Onpas sievää. Jälleen ruskeaa. Ja onhan tässä violettiakin. Mutta sitten tässä lukee, että ori. Minusta tämä ei näytä ollenkaan hevoselle. Mitähän he ovat siellä ajatelleet. Jälleen vauhdikkaita raitoja ja taas se sama Ishimoto. Millähän laitteella se oikeastaan päristelee. Ja loppuu vielä ihan Matti. Tämän kankaan nimi on nimittäin Matti. Tämä on vanha ja tätä ei löydy mistään. Paitsi meiltä. Tai siis tästä liikkeestä, jossa olin luennoimassa. Tässä taas teille luentoa. Ottakaa opiksi ja tulkaa katsomaan kankaita tänne liikkeeseen. Tämä oli se Vintage-varasto. Niin, hyvää viikonloppua.